Mitä jos leikki muuttuu seikkailuksi ja jokainen löytö on pieni voitto? Tämä on luontobingo. Lapset viettävät yhä enemmän aikaa sisällä. Päiväkodit etsivät helppoja ja innostavia keinoja, joilla luonto tuodaan osaksi jokapäiväistä oppimista ja leikkiä. Luontobingo kannustaa lapsia liikkumaan ja havainnoimaan ympäristöään. Pelissä nimetään ja etsitään esimerkiksi lehtiä, kiviä, kukkia ja ötököitä, ja peliä voi pelata yksin, pareittain tai ryhmässä. Luontobingo kehittää lasten havainnointitaitoja ja sanavarastoa, tukee sosiaalista vuorovaikutusta ja lisää liikettä päivän aikana, ja samalla se vahvistaa lasten myönteistä suhdetta luontoon. Luontobingo on pelinä ainutlaatuinen ja yhdistää pedagogisen sisällön ja yhteisöllisen käytön. Peli toimii päiväkodin arjessa ja tuottaa iloa myös perheille ja lähiyhteisölle. Luontobingo jää pysyvästi päiväkodin käyttöön. Laminoidut ruudukot kestävät säätä ja leikkiä. Käyttöönotto on vaivatonta ja peli sopii kaikille ikäryhmille ympäri vuoden. Luontobingo tekee luonnosta lapselle seikkailun, täynnä leikkiä ja oivalluksia.